Niin tässä on tämä tietty free-to-play-henkinen ajatus, että peli voi ladata ilmaiseksi, ne voi tutustua ilmaiseksi, ja on viikoittainen ilmainen skenaario, jota voi pelata. Se ilmainen skenaario on vähän kutistettu versio. Joo, siinä se maksimimäärä hahmoja on niin kuin pienempi kuin siinä premiumissa, mutta muuten hyvin niin kuin samaa tuota kontenttia. Et se on aina se ilmaiseksi vaihtuu, että yhtä voi kokeilla. Ja me on katsottu, että se on meille tärkeä malli sen takia, että tämä on niin uudenlainen peli, että ihmiset tavallaan, me halutaan, että moni tulee ja kokeilee ja sitten tavallaan toteaa, että tämä on jotain uutta ja, uutta ja hienoa. Ja sillä me on tietysti saatukin sitten niin kuin ihan mukavasti pelaajia, että pelaajia sinne nyt ensimmäisen kuukauden aikana 20 000 ihmistä. On tullut pelaamaan. Ja tietysti sitten se, että miten se, että sitä premium-kontenttia totta kai tarvii olla ja eri lailla sitten saadaan niin kuin sinne vähän sitten maksaville asiakkaille vähän sitten lisää maustetta ja lisää juttuja tarjottua. Ja tässä tosiaan tämä itse on tarinavetoinen, hieman roolipelattava Sims-henkinen, hyvin erilainen verkkopeli, joka jos sä tuut pelaamaan, niin siellä ollaan sitä roolia ja viedään tarinaa eteenpäin. Ja se tämä haaste niiden pelaajien opettamiseen. Joo. Se on hirveän iso. No me, joo, me itse asiassa luultiin kanssa itse, että se olisi isompi haaste, mutta kyllä se loppujen lopuksi kuitenkin se käyttöliittymä ja miten se toimii, niin kyllä sen aika nopeasti tajuaa. Se voi olla, että enkä kerran kun pelaa ekan skenaarion, niin siellä on ollut, moni on sanonut, että ekalla kertaa oli vähän niin kuin vielä kokeili ja harjoitteli ja miten tämä nyt toimii. Mutta sitten jo toinen peli on sitten niin kuin niin sanotusti täysin vauhti päällä, että se on tietysti me voidaan se tutoriaali, mikä meillä on nyt siellä, niin se ei ole ihan tarpeeksi hyvä, me varmaan sitä vähän parannetaan, koska se tutoriaali on enemmän niin kuin tämmöinen tekninen, kuinka kontrollit toimivat, mikä ei ole kovin monimutkainen juttu oppia, sen kyllä sitten oppii, mutta tavallaan enemmän ehkä sitä pelaamisen henkeä vielä siihen tutoriaaliin.